Siinä on rekka röntgeni. Eli rekka laitetaan siihen parkkiin ja sitten että se tuo kuvausauto kulkee niin kuin siinä sen rekan matka ja kuvaa tuon koko auton tietysti. Kyllä se melkein maahan asti yltää tuo. Kuski ja muu henkilökunta poistuu kauemmaksi, mutta tuo röntgenauton kuski joutuu ajamaan tietysti sitä tuolta ohjaamosta käsiin. Nyt se kuvaa ja liikkuu siihen. Semmoinen piipitys kuuluu, mutta siihen on sen verran tästä matkaa, että ei varmasti tähän videolle tule. Varmaan menee siinä sen filmin analysointiin pitempi aika kuin tuohon kuvaukseen. Niin, nyt se on kuvattu ja nyt se pysäyttää ja sitten ajavat tuon rekan pois ennen kuin se peruuttaa. No niin, nyt antavat kuskille käsky, että saapi ottaa autonsa pois.